eteenpäin 2,5 volttia. Taittain oli heidän hyppynsä. No, siinä ei ollut kuin 2,4 kerrointakaan. Sitten tulee kierrehyppy Yhdysvaltain parilta Ryan Houston. Eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä 3 kerroin. Hirvittävän paljon yli 3 kertoimisia hyppyjä ei yleensä nähdä. Tässä kisassa ei nähdä yhtään. Se 3 on siis isoin kerroin, mitä näissä pari hypyissä joukkuekilpailussa, kuinka päin vain niin on. Eivät ole ihan tuossa kierteessä samassa tahdissa. Siellä Laura Ryan ulompi tästä kuvakulmasta on nopeampi tuossa kierteiden teossa, ja siitä kyllä täytyy rokottaa. No, synkrosta 7, tekniikasta 6, eli 60,3. Ihan okei pisteet.